Kiitos isä, kun pääsit tulemaan näin nopeasti. Tuliko ikinä poistua tuolesta? Joo, se eukkokäski soi tosta. Joo. Tossa se poika nyt on. Äyläsi. Oh, mikä se poikaa vaivaa? Sanoit kyseessä olisi paha henki. Paha henki. Onko pojalla paha ilman hengitys? No eikö sitä enemmän hammaslääkäri hommaa? Niin... No, on mulla kyllä kurkkupastili, jos poika tarvitsee. Vai haluatko, että mä pesen sen hampaat? Nimittäin voi minä senkin tehdä. Isä! No! Ai saako oot nyt se isä? Kyllä mä arvasin, että se huono petti mua, se ei näytä edes yhtään multa! No. Viimeisen kerran. Mä oon albino. Siksi mä en voi mennä ulos, koska mun iho oikeasta aurinkoa. Herra varjelko. Albino. Yksi Beelzebubi monista nimistä. Voi vittu! Se on albino! Ei. Se on nää nykynuoret ja nää niitten saatana online-minimit! Poika perkele, tarvasta on mitä vittu! Tuo rauhallisesti. Ei sun voi isä mennä. Saatana! Se on selvästi riivattu. Nyt meidän pitää selvittää, mikä demoni se on riivannut. Jos sun vampyyri, niin se ei siedä valkosipulia. Jos se on ihmissusi, se ei pysty koskee hopeeseen. Jos se on kopli, sillä on ihan saatana pieni muna. Tuolla ei oo ainakaan perinyt muuta! Ihan mieletön meisseli! Sehän on riivunut joku munademoni! Nyt riitti! Nyt minä tiedän mitä pitää tehdä. Minä otan demonin pojan kehosta. Siirrän sen tähän leivän paatimeen. Jos minä painan 2 leipää ja syön nämä leivät. Jonka jälkeen me odotamme noin 2 tuntia, että nämä leivät sulaa minun ruoansulatuksessa. Tänä aikana minä olen valmistellut vessan pöntön täyteen pyhää vettä. Ja minä paskon sen pirun ulos. Ja saatana hyvä idea! Saatana. Paskuja! Mä yritän! Mulla on ollut ujous yli 2-vuotiaasta asti! Oot sä ulos, sun lääkyttä! Mikä mua?